kaikille ja tervetuloa seuraamaan Hupsin Top 5-sarjaa. Ja viientenä meillä on Kallastinkatu 7. Se vetää siitä ISR:llä yhden jantterin. Vaihtaa Peenolla 6, nappaa 2 siitä, 3. ja 4. saa Quadfeedin Peenolla 6:lla. Hieno klippi. Ja mitäs sitten? Neljäntenä meillä onkin sitten Dansu vetämässä kombineessa K44:llä. Ottaa sit yhden, näkää sun nuklear, ottaa toisen. Kääntyy takassaan sit 2, 3, 4. Menee tänne vielä kattelee, saa vielä sieltä 5. Siinä oli joku 7 mäni feedi. Hieno klippi. Kolmantena meillä on Abetsu. Ja totta vetää MV3 taas passilla, ottaa pari siitä, lähtee kattelemaan, tuolla paljon lössi, ottaa sit 2, 3, 4 ja 6. 6 on screeni tuolla passilla, aika nätti klippi. Ja toisena meillä on IPV, vetää Nuketaanissa lokuksella, ottaa hitmarkissa sieltä 1. Ja lähtee katsomaan missä porukkaa, sit saa 2 helposti, sielt saa 3, sielt saa 4, vetää 5 ja vetää 6, siis hieno klippi, veti 6 tollasen rollavas, minkä feedin. Ensimmäisenä meillä on Sämpylä 75, vetää myös Nuketaanissa, ottaa lokuksella 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja kuolee. Ja sitten vetää samassa pelissä Gravitus Pikesella, ottaa sit 5 mäniä, vaihtaa lokukseen ja ottaa vielä yhden jäbän sieltä. 6 on screeni. Hienoja klippejä nämä kaikki. Kiitti kaikille, jotka olette tossa lähettäneet klippejä. Lähtekää lisää, jos haluatte, että tää sarja jatkuu. Jättekää tykkää, jos olette oikeesti tykännyt ja näin tästä sarjasta tosi hyvin. Eli kiitti kaikille, jotka lähetitte klippejä. Jättekää peukkuu, laittakaa mulle tulee tonne sähköpostiin näitä klippejä, niin saadaan sarja jatkumaan. Ja tosiaan, jos ei teidän klippi ollut tässä nyt ja te olette lähettänyt mulle klipin, niin se voi olla seuraavassa. Sitä ei koskaan tiedä. Mut joo, nähdään top 5 videossa. Moro!